Olen Mikko Malkavaara, Diakonia-ammattikorkeakoulun diakonian ja kasvatuksen yliopettaja. Ja tällä luennolla pohdin kanssanne ihmisoikeuksia, oikeastaan ihmisoikeuksien filosofisia edellytyksiä hieman, historiaa hieman, mutta aivan erityisesti sitä, miten ihmisoikeudet kytkeytyvät Suomen perustuslakiin. Näinä globalisaation aikoina ihmisoikeudet ovat saavuttaneet jonkinlaisen melkoisen hallitsevan roolin ajattelun ja toiminnan eettisenä perustana. Ihmisoikeuksista sanotaan, että ne ovat universaaleja, luovuttamattomia, ja niitä kutsutaan myös luonteeltaan epäpoliittisiksi. Ihmisoikeuksia usein pidetään myös keinona, jolla voitaisiin hallita globalisaation haittoja universaalilla tavalla. Tällä tavalla ajateltuna ihmisoikeudet ovat siis laajasti hyväksytty arvoperusta, oikeastaan ihmisoikeuksia pidetään arvoina. Ihmisoikeuksien varhaisia muotoja tunnetaan muinaisesta Babyloniasta, Persiasta ja Intiasta. Ja vanhassa testamentissa korostetaan ihmisen arvoa, vieraanvaraisuutta ja kunnioittavaa kohtelua toisille sekä etenkin huonossa asemassa oleville, muukalaisille, leskille, orvoille ja köyhille. Tällä ihmisoikeuksien muinaisten juurten etsimisessä on taatusti ollut piirteinä myös pyrkiä osoittamaan, kuinka kaikissa kulttuureissa olisi ymmärretty jotakin ihmisestä ja ihmisen oikeudesta. Aristoteles, yksi antiikin Kreikan keskeisistä filosofeista, totesi, miten perustuslaki sallii kansalaisten määrittää oikeutensa, kuinka siellä tulee määrittää oikeudet omaisuuteen ja osallistumiseen yhteisten asioiden hoitamiseen. Ja näin oikeudet hänen mukaansa perustuvat juuri perustuslakiin, ja lakia tarvitaan määrittämään rangaistukset sellaisille, jotka näitä oikeuksia loukkaavat. Sen sijaan varsinaisista ihmisoikeuksista Aristoteles ei puhunut, eikä hänellä ollut niille sanaa. Mutta ihmisen arvo kuitenkin näkyy monissa antiikin ajan teksteissä. Ja näistä antiikin filosofisista koulukunnista stoalaiset ovat tässä kehityshistoriassa hyvin tärkeitä, koska stoalaiset korostivat ihmisten keskinäistä tasavertaisuutta. Kyse oli jo jonkinlaisesta alkeisesta ihmisoikeusajattelusta. Ja ihmisten arvo oli aikaisemmin koskenut vain ylimpiin yhteiskuntaryhmiin kuuluvia, ei orjia eikä barbaareja. Stoalaisiin filosofeihin lukeutuneen Senecan mielestä jokainen ihminen oli osallinen pyhään sanaan, ja sitten jokainen kuului arvokkuuden piiriin. Tämä ajatus oli tällaisenaan vallankumouksellinen. Stoalaisuus sitten vaikutti kristinuskoon, ja niinpä ihmisen arvo kuuluukin kaikkein vanhimpiin tunnetuihin kristillisiin käsitteisiin. Dignitas humanae substantiae tunnetaan jo toisen vuosisadan kristillisestä rukousperinteestä. Niinpä kristillinen usko loi uudenlaisen yhteyden ihmisyyden ja ihmisten keskinäisen erilaisuuden välille. Englantilainen fransiskaani ja filosofi William Ockham väitti, että kaikki ihmiset tiesivät intuitiivisesti, että heillä oli luonnollinen valta tehdä valintoja. Ihmisillä oli tämän mukaan oikeuksia, joita ei voinut koskaan siirtää pois itsestä esimerkiksi kirkolle tai valtiolle. Näin jokaisella oli luonnollinen oikeus elämän välttämättömyyksiin, mutta tästä Ockham johti, että jokaisella tuli olla myös oikeus luoda vapaaehtoisesti lakeja. Tällainen luonnollinen oikeus tai luonnon oikeus johdettiin Jumalasta, jolla oli valta antaa ihmiselle nämä oikeudet. Varhaisen valistusajan filosofit, hollantilainen juristi ja humanistinen oppinut Hugo Grotius ja englantilainen filosofi John Locke asettuivat 1600-luvulla
puolustamaan yksilön arvoa valtiota vastaan. Saksalainen yhteiskuntafilosofi ja valtiomies ja historioitsija Samuel Pufendorf nosti taas puolestaan käsitteen dignitas naturae humanae luonnonoikeusteoriansa keskukseen ja johti siitä inhimilliset oikeudet vapauteen ja yhdenvertaisuuteen. Näin ihmisoikeusajattelu pikkuhiljaa kehittyi. Mutta John Locke oli nimenomaan se henkilö, joka loi ensimmäisen systemaattisen ja sen takia klassisena pidetyn teorian luonnollisista oikeuksista. Se perustui luonnonoikeuteen, joka asettaa jokaiselle pakon ja velvollisuuden kunnioittaa toisen oikeuksia. Luonnonoikeuden lähtökohta oli Lockelle Jumala, joka on sekä elämän että kaiken arvon lähde. Jokaisella ihmisellä oli järki, jonka perusteella sanottiin, että hän tuntee luonnonlain. Locke ajatteli ihmisten olevan luonnostaan vapaita ja tasa-arvoisia yksilöitä. Locke ajatteli, että tarvittiin vapaiden kansalaisten keskenään solmima yhteiskuntasopimus, joka turvaisi ennen kaikkea kunkin yksilön oikeuden omaan persoonaansa, mutta myös omaan omaisuuteensa. Locken teoriaa luonnollisista oikeuksista on näin yleensä tulkittu individualistiseksi, mutta monet ovat myös syyttäneet Lockea siitä, että tämä antaa myös jonkinlaisen oikeutuksen kapitalismille ja yksityisomaisuudelle. Locken teorian perusteella olivat Jumalan tahto ja inhimillinen järki. Ne yhdessä tukivat uskoa, että yksilölliset oikeudet ja yhteinen hyvä olivat molemminpuolisesti yhteensovitettavia. Jännite yhteisen hyvän ja yksilöllisten luonnollisten oikeuksien välillä jäi Lockella ratkaisemattomaksi. Locke joka tapauksessa kytki teoriansa oikeuksista kristilliseen luonnonoikeusajatteluun. Liberalismi on korostanut yksilön vapauksien turvaamista ja ymmärtänyt vapauden vapauksiksi ulkoisista yhteiskunnan ja sen instituutioiden asettamista pakoista. Vähitellen liberaali oikeusajattelu alkoi korostaa uskonnon, mielipiteen ja oman tunnon vapautta, siis vapautta olla uskonnosta, mielipiteestä ja oman tunnon asioista ihan mitä mieltä tahansa, eikä ketään tullut diskriminoida uskonnon perusteella. Siitä seurasi johdonmukaisesti, että jokaisen tuli olla sekulaarin valtion tasa-arvoinen kansalainen. Näin vähitellen uskonto alkoi kadota tai häipyä ihmisoikeuksien perusteluista. Tärkeitä käännekohtia historiassa ovat ainakin nämä muutamat tunnetut asiat, joista nyt kerron. Ensinnäkin Englannin parlamentti sääti aikamoisen hässäkän jälkeen vuonna 1689 lain, joka tunnetaan nimellä Bill of Rights. Ja se takasi kansalaisille ja parlamentille perustuslaillisia oikeuksia, ja itse asiassa tässä vaiheessa Englanti ensimmäisenä maana siirtyi perustuslailliseen monarkiaan, jossa hallitsijalla ei ollut enää rajatonta yksinvaltaa. Tämä lainsäädäntö on oikeastaan jonkinlainen modernin ihmisoikeusajattelun perusta. Ihmisoikeudet kirjattiin vuonna 1787 Yhdysvaltain perustuslakiin, ja ne siivittivät Ranskan vallankumousta 1780-luvun lopussa tunnetulla iskulauseella vapaus, veljeys, tasa-arvo. Yhdysvaltain itsenäisyysjulistuksessa julistettiin, että kaikki ihmiset ovat syntyneet vapaiksi ja tasa-arvoisiksi. Siinä taattiin myös uskonvapaus, sananvapaus ja omaisuuden suoja. Valtiot rupesivat solmimaan jo 1800-luvulla kahden ja monenvälisiä ihmisoikeussopimuksia. Niitä tehtiin muun muassa orjuuden ja orjakaupan kieltämisestä, vähemmistöjen aseman turvaamisesta ja sodankäynnin säännöistä. Ihmisoikeuksia pidettiin tässä vaiheessa kuitenkin valtioiden sisäisinä asioina. Kukin valtio sai päättää ihan itse, miten se alueellaan oleskelevia ihmisiä kohteli. Ihmisoikeuksia oli kuitenkin vaikeaa sovittaa
1800-luvun oikeuspositivismiin, jonka mukaan lait ovat ihmisten tekemiä ja vaihtelevat ajasta toiseen, eli niillä ei ole mitään tällaista universaalia luonnetta. Tällainen ajatustapa sivuutti vähitellen luonnonoikeudellisen ajattelun oikeuden perustana, koska luonnonoikeuden mukaan oli oikeudellisia sääntöjä, jotka olivat ihmisen toiminnasta riippumattomia ja joita voitiin ajatella Jumalan asettamiksi. Ranskan ihmisoikeuksien julistuksessa ei vedottu Jumalaan, vaan sellaiseen riippumattomaan oikeudelliseen totuuteen, että kaikki ihmiset ovat vapaita ja tasa-arvoisia. Irtoaminen teologiasta teki ihmisoikeudet kuitenkin jollakin tavalla huteriksi, koska niillä oli ollut selvästikin ankkuri jossakin perustassa, ja kun ankkuri irtosi, ei siitä osattu oikein ottaa kiinni. Ja näin ne jäivät vähän niin kuin kellumaan. On käyty paljon keskustelua siitä, että ihmisoikeudet ovat myös niin länsimaalainen oikeudellinen tai arvoihin perustuva järjestelmä, että muille kulttuureille ne eivät oikein anna riittävän paljon, koska koko perustelu on niin paljon kristinuskoon liittyvä. Mutta kiinnostavaa onkin sitten, että katoliselle kirkolle, joka oli nimenomaan tämän luonnonoikeusajattelun kehto, niin luonnonoikeusajattelusta irrotetut ihmisoikeudet olivatkin hyvin vaikea ja vastustettava teema. Katolinen kirkko järjestelmällisesti vastusti ihmiskeskeisiä ihmisoikeuksia. Sen sijaan protestanttiset kirkot ovat aina tähdentäneet yksilön arvoa ja yksilön uskoa, minkä takia niiden maine ihmisoikeuksien puolustajina ei ole pelkästään huono. Vuonna 1864 solmittiin ensimmäinen Geneven sopimus, jolla pyrittiin parantamaan haavoittuneiden ja sairaiden sotilaiden huoltoa. Sama neuvotteluprosessi johti sitten kansainvälisen punaisen ristin muotoutumiseen. Kansainvälinen sopimus orjakaupan hävittämiseksi solmittiin vuonna 1890, ja sopimus, jolla sovittiin sitten itse orjuuden loppumisesta, tehtiin lopulta varsin myöhään vuonna 1926. Kaiken kaikkiaan ensimmäinen ihmisoikeuksia puolustava järjestö Ligue des Droits de l'Homme perustettiin Ranskaan vuonna 1898. Naisten oikeuksiin ruvettiin kiinnittämään laajentuvasti huomiota 1800-luvun loppupuolella, mikä johti eri maissa vähitellen uudenlaiseen lainsäädäntöön ja myös yleisen ja yhtäläisen äänioikeuden hyväksymiseen. Hyvin tiedämme, että Suomi oli tässä erittäin varhainen. Yhdessä sodankäyntiin liittyvän uuden humanitaarisen lainsäädännön kanssa esiin nousi kaksi huomionarvoista seikkaa. Ne toivat etualalle ne kysymykset, joita nykyisin kutsutaan taloudellisiksi ja sosiaalisiksi oikeuksiksi. Sodan lopussa, tai ensimmäisen maailmansodan lopussa vuonna 1919 perustettiin kansainvälinen työjärjestö ILO edistämään työntekijöiden oikeuksia. Versain rauhansopimus ensimmäisen maailmansodan jälkeen 1919 painotti nimenomaan vähemmistöjen oikeuksia, oikeutta elämään ja vapauteen, uskonnonvapauteen, kansalaisuuteen siinä maassa, jossa asuu, samanarvoisuutta kansalaisten kesken sekä poliittisten ja kansalaisoikeuksien toteutumista, siis ihmisoikeuksia, vaikka juuri niin sitä ei sanottukaan. Samoin vuonna 1919 perustettiin Kansainliitto, jonkinlaisesta voidaan sanoa oikeastaan YK:n edeltäjä. Sen esityslistalle nousivat kysymykset siirtomaiden, työntekijöiden, naisten ja lasten oikeuksista ja myös orjuus ja pakolaisuus. Mutta Kansainliitto ei ollut koskaan poliittinen menestys, päinvastoin. Sen sijaan sitten Yhdistyneet kansakunnat perustettiin toisen maailmansodan jälkeen 1945 San Franciscossa Yhdysvalloissa. Sen perustamisasiakirjassa
todettiin yhdeksi YK:n tarkoituksista ihmisoikeuksien kunnioittaminen ja inhimillisten perusvapauksien edistäminen rotuun, sukupuoleen, kieleen tai uskontoon katsomatta. Vuonna 1946 YK:n talous- ja sosiaalineuvosto asetti ihmisoikeuskomission, jonka puheenjohtajaksi kutsuttiin Yhdysvaltain presidentin puoliso Eleanor Roosevelt. Ja tämän komission valmisteleman esityksen YK:n täysistunto hyväksyi yleismaailmallisena ihmisoikeuksien julistuksena joulukuussa 1948. Vasta YK:n peruskirja ja YK:n universaali ihmisoikeuksien julistus antoivat valtioille oikeudellisia perusteita puuttua toisten valtioiden sisäisiin ihmisoikeusloukkauksiin. Ennen toista maailmansotaa ei ollut oikeastaan minkäänlaista kansainvälistä lakia ihmisoikeuksista. Nyt nämä uudet asiakirjat nostivat ihmisoikeuskysymykset ensimmäistä kertaa näkyvästi kansainväliseen politiikkaan ja loivat perustan ihmisoikeusjärjestelmälle. Ihmisoikeuksien käsite oli vain vähän aikaa aikaisemmin ollut ja varsin pitkään, oikeastaan yli vuosisadan ajan, saatettuna sangen huonoon valoon. Nyt se teki hämmästyttävän nopean paluun, koki suoranaisen renessanssin, eikä nyt enää vain läntisenä tai kristinuskoon sidottuna, vaan globaalina käsitteenä. Ihmisoikeusjulistusta YK:ssa valmistellut ihmisoikeuskomissio tunsi luonnollisesti YK:n jäsenvaltioiden uskonnollisen, filosofisen ja ideologisen moninaisuuden. Se ei juuri, ja juuri oikeastaan näistä syistä, se ei kiinnittänyt huomiota eikä halunnut kiinnittää huomiota ihmisoikeuksien filosofiseen perustaan, vaan lähtökohtan oli se, että natsismi vahingoitti ihmisoikeuksia sekä teoriassa että käytännössä, joten ihmisoikeudet haluttiin luoda natsi-ideologian vastustajiksi. Samalla ne edustivat sitoutumista jonkinlaiseen uudelleen tulkittuun lokkelaiseen poliittiseen teoriaan. Mutta oikeastaan voi sanoa, että tässä vaiheessa ja nimenomaan natsi-Saksan rikokset ihmiskuntaa vastaan olivat se keskeinen yhteinen nimittäjä. Tässä vaiheessa ei vielä puhuttu esimerkiksi mitään siitä, minkälaisia rikoksia ihmiskuntaa vastaan Stalinin terrori oli oikeastaan samoina vuosina aiheuttanut. Luonnollisten oikeuksien käsite korvattiin ihmisoikeuksien käsitteellä, millä mahdollisesti haluttiin eliminoida viittaukset kiistanalaiseen luonnonoikeuteen. Tuo ihmisoikeuksien julistus kumoaa perinteisen, joskin kiistellyn luonnollisten oikeuksien perustan, mutta ei tuo sen tilalle oikeastaan mitään muuta perustelua. Näin strategiana oli etsiä yhteisymmärrystä normeista, mutta ei perustavanlaatuisista arvoista tai uskomuksista. Ihmisoikeuksien käsite on kuitenkin riittävän samankaltainen kuin John Locken luonnollisten oikeuksien käsite sopiakseen länsimaiseen liberaaliin traditioon. Mutta tämä taas teki sen alttiiksi kahdenlaiselle kritiikille tässä kansainvälisessä tarkastelussa, koska tämä ihmisoikeuksien perusta on sitten näin ajateltuna sekä länsimainen että liberaali. Ihmisoikeuksien käsitteen alkuperä oli ollut teologiassa, filosofiassa ja laissa. Sitä tarvittiin ensin keskiajalla yksityisomaisuuden teologiseksi perusteluksi, sitten sekä puolustamaan että tuomitsemaan eurooppalaista imperialismia sekä puolustamaan poliittisia ja kansalaisoikeuksia yksinvaltaista kuningasta vastaan. Ihmisoikeuksien käsite oli luonteeltaan normatiivinen. Se määritteli, millaista käytöstä edellytettiin tai sallittiin. Nykyaikainen ihmisoikeuksien käsite on perinnyt tämän normatiivisen luonteen. Oikeastaan se on hahmoteltu hallituksia varten, jotta ne tietäisivät, mitä pitää tehdä ja mitä ei. Siten se on lähellä nykyaikaista tai uuden tyyppistä oikeuspositivismia. Mutta kylmän sodan aikana ihmisoikeudet sitten oikeastaan ajautuivat taas jollakin tavalla syrjäpoluille ja reuna-alueille. Niiden merkitys oli
ensimmäisenä kylmän sodan vuosikymmenen aika vähäinen. Koko ilmapiiriä hallitsi tuolloin sosialismin ja kapitalismin välinen kilpailu. Ja niinpä YK:n ihmisoikeuksien julistuksen allekirjoittaneet hallitukset pitivät toki siinä mainittuja tavoitteita tärkeinä, mutta eivät kuitenkaan katsoneet niitä itseään sitoviksi. YK oli sitoutunut ihmisoikeuksiin ja niiden noudattamiseen, mutta sillä ei ollut kuitenkaan keinoja, jos suvereeni valtio rikkoi ihmisoikeuksia, koska se oli sitoutunut myös kunnioittamaan suvereeneja valtioita. Tämä oli siis eräänlainen eettinen dilemma. Valtiot olivat haluttomia alistamaan ihmisoikeuksia kansainväliseen säätelyyn. Ja Yhdysvallat ja Neuvostoliitto, jotka harjoittivat silloin voimakasta poliittista propagandaa toisiansa vastaan, käyttivät siinä hyvin usein nimenomaan ihmisoikeuskieltä. Suurvaltojen riita ensimmäisestä ja ensimmäisen ja toisen polven ihmisoikeuksista oli oikeastaan hyvin yksinkertaisesti sanottuna niin, että läntisissä markkinatalousmaissa painotettiin ennen muuta yksilöä ja hänen vapausoikeuksiaan, siis oikeutta sanoa jotakin, tehdä jotakin, toimia jollakin tavalla, olla joku, olla identiteetiltään joku, kun taas sosialistisissa maissa pidettiin yhteiskunnallis-taloudellisia perusoikeuksia ensisijaisina. Ja vähitellen keskusteluun mukaan tulleet kehitysmaat pitivät sitten peruselinehtojen turvaamista välttämättömimpänä, ja ne korostivat koko ajan omassa puheessaan sitä ristiriitaa, joka vallitsee pohjoisen ja etelän välillä. Siirtomaiden itsenäistyminen nimittäin tuotti tuossa vaiheessa 1960- ja 1970-luvulla paljon uusia valtioita ja myös YK:lle monia uusia jäseniä siihen aikaan, kun YK:ssa päätettiin ihmisoikeusjulistuksesta, niin YK:n jäsenvaltioiden lukumäärä oli 45, kun taas nykyisin se on yli 200. Uusia painotuksia YK:lle olivat tuolloin dekolonisaatio, siis siirtomaiden purkaminen, kansojen itsemääräämisoikeus ja antirasismi. Kansainvälisten järjestöjen vaikutusvalta on kuitenkin tässä asiassa aika tärkeä. Kansainvälisiä järjestöjä syntyi, luotiin niille neuvottelumekanismeja ja ne pääsivät mukaan vaikuttamaan näihin valtioiden keskinäisiin neuvottelujärjestelmiin, erityisesti YK:hon ja YK:n alaisiin järjestöihin. Ja niinpä tämä uusi antikolonialistinen ja antirasistinen linja, jossa toisaalta uudet nämä niin sanotut kehitysmaat ja sitten kehitysmaille solidaariset maat korostivat, niin näiden voimakas merkitys tuon ajan keskustelussa auttoi hälventämään sellaisia väitteitä, että ihmisoikeudet olisivat nyt jonkinlainen länsimaiden kavala juoni tai että ihmisoikeudet tulevat lännestä, vaan korostettiin niiden universaalia luonnetta. Ja niinpä tästä kaikesta alkoikin sitten syntyä tuloksia 1960-luvun vähän niin kuin jossakin määrin vasemmistolaisesti ja erilaisia vapausliikkeitä korostavassa ilmapiirissä. Niinpä rotusyrjinnän vastainen yleissopimus voitiin hyväksyä YK:n yleiskokouksessa 1965 ja se tuli sitten ratifioituna voimaan 4 vuotta myöhemmin, niin että valtiot siihen sitoutuivat. Ja aivan keskeinen tai keskeiset ratkaisut tehtiin jo heti seuraavana vuonna 1966, kun päätettiin 2 kansainvälisestä yleissopimuksesta, joista toinen koski poliittisia ja kansalaisoikeuksia ja toinen taloudellisia, sosiaalisia ja sivistyksellisiä oikeuksia. Ja niinpä, ja tämä on tämmöinen aika tärkeä asia, joka jää aika usein huomaamatta tai itse asiassa jota harvoin tiedetäänkään, on se, että yleismaailmallinen ihmisoikeusjulistus ja vuoden 1966 yleissopimukset muodostavat yhdessä
kansainvälisen ihmisoikeuslainsäädännön ytimen. Niistä käytetään yhteisnimitystä International Bill of Rights, siis kansainvälinen ihmisoikeusasiakirja. Viimeistään tässä vaiheessa alkaa kääntyä huomio siihen, että ihmisoikeudet eivät olekaan välttämättä ja ainoastaan vain jonkinlainen hyvien periaatteiden eettinen perusta, vaan itse asiassa ne ovat lainsäädännön kovaa ydintä ja vieläpä nimenomaan kansainvälisen yhteisen lainsäädännön. Kansainvälinen lainsäädäntötyö eteni sitten niin, että tehtiin YK:ssa päätettiin naisten syrjinnän poistamisesta ja siitä laadittiin yleissopimus. Sitten syntyi kidutuksen vastainen yleissopimus ja yleissopimus lasten oikeuksista, johon taas sitten esimerkiksi suomalaisessa kansalaiskeskustelussa viitataan ehkä kenties useimmin. Hyvin tärkeä vaihe oli myös se, että päätettiin YK:n tällaisista erityisraportoijista, siis virkamiehistä, jotka voivat mennä tutkimaan asioita toisten valtioiden alueelle. Ensin tällaisia nimettiin tutkimaan mielivaltaisia teloituksia, sitten kidutusta, uskonnollista suvaitsemattomuutta sekä palkkasoturien ihmisoikeusloukkauksia. Mutta myöhemmin vastaavia menettelytapoja on ulotettu useille muille alueille, esimerkiksi rasismiin tai kastisyrjintään. Wienin ihmisoikeuskonferenssi vuonna 1993 oli erityisen keskeinen, koska tuolloin kaikkiaan 171 valtiota oli sopimuskumppaneina julistuksessa, jossa todettiin kaikkien niin poliittisten, sosiaalisten kuin kollektiivisten ihmisoikeuksien olevan universaaleja, jakamattomia ja toisistaan riippumattomia. Tämä oli ehdottomasti voitto kolmannen maailman maille, siis kehitysmaille, koska valtiot näin tunnustivat taloudellisen kasvun ja kehityksen välisen yhteyden ja julistivat, että kaikilla kansoilla on oikeus kehitykseen. Ensimmäistä kertaa oikeus kehitykseen hyväksyttiin luovuttamattomaksi ihmisoikeudeksi, mutta oikeastaan, koska kun puhutaan nyt ajasta kylmän sodan jälkeen, niin voidaan sanoa, että ihmisoikeudet ovat tähän mennessä tulleet jonkinlaiseksi normaaliajatteluksi. Ihmisoikeusyleissopimukset ovat siis osa kansainvälistä oikeutta. Ja ne sopimukset, joihin Suomi on kansainvälisoikeudellisesti sitoutunut ratifioimalla tämän yleissopimuksen, velvoittavat Suomea niin kuin lainsäädäntö velvoittaa. Ihmisoikeussopimusten säädökset on saatettava voimaan kansallisella lainsäädännöllä, jotta ne sitoisivat valtion lisäksi myös siinä valtiossa toimivia tuomioistuimia ja viranomaisia. Ja näin Suomessa on menetelty ja niin käytännössä useimmissa YK:n jäsenvaltioissa on tehty. Ihmisoikeusyleissopimukset puolestaan ovat oikeusnormien hierarkiassa kansallisen oikeusjärjestyksen yläpuolella. Ja ne voimaan saattavat lait ovat perustuslakien ja perusoikeussäännösten alapuolella. Eli siis ensin yleissopimukset, sitten perustuslaki ja perusoikeussäännökset ja sitten lait. Vuonna 1995 Suomesta tuli Euroopan unionin jäsenvaltio. Samana vuonna Suomessa hyväksyttiin laaja perusoikeusuudistus, jossa nojauduttiin oikeastaan täysin.